Oikein mukavaa sunnuntai-aamua kaikille täältä pimeen kähkyröissä. Täällä on valoa tulee tästä tietokoneen ruudulta nyt just, ei täällä muuta valoa olekaan. Ja mä tossa yritin juuri katsella itselleni sellaista, en mä nyt ostanut vielä, mitään ei ole vielä ostettu, kun on niin pirun kalliita. Ei mulla ole varaa mihinkään yli 50, 94 euroa, 179 euroa niin kuin sanelu. Kone, missä on USB, että ne saataisiin ne äänet saataisiin sieltä tonne niinku talteen. Niinku puhelut, äänet ja puhelut talteen. Ei puhelut, kun äänet talteen. Jos mä puhun siihen, niin mä saan sen äänen talteen siitä. Mutta mulla löytyy tämmönen vanha, mikä tää on, Olympuksen reko, Oruksen Digital Recorder VN-750 löytyy tämmönen recorder, niin löytyy tämmönen äänitallenne, tähän puhutaan ja sitten tallennetaan ääniä, sitten saa, mutta kun tässä on se huono puoli, että tätä ei saa niitä ääniä talteen, niitä ei saa mihinkään. Se on ihan, mä menin silloin hölmöyksissä, niin kun mä olisin pitänyt ostaa semmoinen, missä on USB-lähtö, semmoinen USB-lähtö, että sen saa suoraan luikauksella tietokoneelle, niin ei saa, tätä ei saa, ei saa. Niin sen takia mä en ole tätä käyttänyt tällaista äänitallennintaa paljon missään nyt, kun sitä ei saa oikein mihinkään tallennettua, sitä ääntä, niin kuin sitä äänitallennetta mihinkään, niin se olisi niin hyvä, kun siellä kuntouttavassa työtoiminnassa, missä mä olin siellä mediapuolella, missä tehtiin videoita ja sun muita, niin siellä oli semmoinen äänitallennin, jos haluttiin niin kuin tallentaa vaikka askelia, että mentiin vaikka hiekalla, käveltiin hiekalla, niin kuului semmoista rapinaa ja tallennettiin sillä tallentimella, otettiin se askeleen äänet sinne talteen ja sitten saatiin tietokoneelle, että kuuluu ne askeleet näppärästi ja sitten jos tarvittiin jotain muuta rapina-ääntä tehdä semmoista tiettyjä ääniä, niin ne saatiin sitten otettua sillä sanelukoneella suoraan koneelle ne äänet, mutta kun ei mulla ole sellaista, että jos mä haluaisin jotain tiettyjä ääniä, että videossa kuuluu tiettyjä rapinaa tai jotain tommosta, niin niitä ei pysty, niin kuin, niitä pystyisi tekemään jotain tommosta hienouksia, mutta kun ei ole semmoista, ne maksaa nykyään kaikki tommoset tallentimet, mutta ei siitä sen enempää. En lähde siitä sen enempää siitä jauhoon. Sitten mä oon kattonut tosta, eilen rupesin kattoon yhtä sarjaa tosta Yle Areenasta, 6-osainen sarja, saksalainen sarja. Ihan loistava saksalainen sarja, siitä sitten myöhemmin toisella kanavalla, ei täällä pääkanavalla, ei kuulu tänne elokuvat ja sarjat, ei kuulu tälle Niilo 22 pääkanavalle, vaan ne kuuluu sitten omalle kanavalle, missä kerrotaan siitä sarjasta sitten tarkempia johtopäätöksiä. Näin se vaan menee, on se hyvä, että me laitetaan erikseen, ettei kaikki ole, kaikki puuroudu, että nämä ei kaikki puuroudu tänne yhdelle kanavalle niin kuin semmoisena pallomössönä, mistä ei saa mitään otetta, että missä on mitäkin. Niin se on hankalaa, kun yhtäkkiä näin. Mutta se on hyvä, kun kaikki on erikseen, on hyvä, kun on erikseen semmoinen kanava, mikä keskittyy erikseen pelkästään elokuvien maailmaan, missä ei ole mitään muuta kuin elokuvan maailmaan. Niin se on hyvä, kun siellä on ne kaikki. Sitten on erikseen oma kanava. Se on hyvä. Se on niin yksinkertaista, ettei kaikki ole samassa kuin pallomössö. Ja siitä ei saa mitään selvää. Ne on sekaisin kuin seinäkello. Koko kanava on sekaisin kuin seinäkello, mistä ei saa mitään selvää. Niin se pitää olla paljon järkevämpää, että ne tietyt asiat on erikseen, ettei ne ole samassa kuin sekaisin kuin seinäkello, mutta ei siitä sen enempää. Täällä on joutu jo kahvia tässä ja partaan mennyt vielä ajanut, mutta kun tuonne ulos kattoo, juman kautta tuolla on pimeetä, tuolta ei valoa, ulkoa ei valoa häiki. Avasin verhot ja on niin pimeetä tuolta noin, että sieltä ei valoa häiki. Niin sen takia on pakko polttaa näitä valoja, on pakko pitää päällä. Vaikka sähköä kuluukin niin, että lähtee, mutta kun ulkona ei tule ilmasta valoa, mikä ei maksa, ettei tarvi sähkölampuja käyttää päällä, niin ei sieltä tule valoa, kun siellä on pimeetä, kun tässäkin ollaan, niin on niin pimeetä. Ja nyt tulee valoa vasta. Vaikka mä verhon tästä avaisinkin, niin ei mitään hyödytä. Ja se on kun ihmettelet, miksi et keittiössä avaa verhoja.
että sieltä tulee valoa, niin se ei aamuisin hyödytä yhtään mitään, ei kerta kaikkiaan. Mä oon nähnyt sen jo tuolla olohuoneen puolella jo moneen kertaan aamuisin, että sieltä valoa ei tule aamuisin näin talvella. Mutta sitten kevään ja kesämällä sitä valoa riittää heti aamusta, kun aurinko paistaa, melkein jo heti aamusta, niin sitä valoa riittää. Mutta näin talvella sitä valoa ei tule sieltä, siellä on pimeetä, niin sen takia pitää olla jotkut valot. Mutta pitäisi olla sellaiset valot, mitkä olisi akuilla, semmoiset valot täytyisi olla, jotka olisi akuilla, niin säästäisi sähköä, mun ei tarvitsisi kuluttaa lamppuja ja kuluttaa sähköä, vaan mä voisin laittaa semmoiset akkuvalot päälle, jotka on semmoisella kunnon akulla, jotka kestää, kun mä pidän niitä vaikka niitä pidettäisiin kuukauden päällä yhtä soittoon, niin ne akut kestää. Niin ne ei lähtisi saman tien, vaikka ne olisi kuinka paljon päällä, niin semmoiset kunnon valoakut tarvitsisi olla. Niin säästäisi ainakin sähköä, niin ei tarvitsisi laittaa näitä valoja päälle, voisi vaan pistää valo näin. Kun on pimeätä, niin on pimeätä. Ei sille vaan voi mitään. Kun sähkö on niin hintas, se on niin kallista. Ja mitä pörssisähköön tulee, niin sitä ei yhtään tiedä, koska se pompsahtaa. Jos se voi tehdä, pörssisähkö voi tehdä sillä, että se voi lähteä yhtäkkiä. Se voi lähteä alaspäin, mutta se voi myös lähteä ylöspäin. Ja sitä ei koskaan tiedä, koska se raketin lailla suihkuaa ylöspäin ja hinta menee sähkössä johonkin yli euron sitten kilowattitunnilta. Just, me ollaan siinä sitten, jos mennään yli euron kilowattitunnilta, niin siinähän ollaan sitten sähkön kanssa. Että siitä ei koskaan tiedä sitä pörssisähköä, se voi heilahtaa ihan mihinkä suuntaan, pörssi on semmoista. Näin. Että semmonen tapaus. Mun kaikki vaan toitottaa sitä pörssisähköä, että pörssisähkö on halpa, se on halpa. Se voi olla välillä halpa, mutta se voi välillä olla niin uskomattoman kallis. Se voi välillä olla halpa, mutta sitten se yhtäkkiä voi olla kallista. Se tekee tällaista liikettä. Se menee alas, ylös, alas, ylös, alas, ylös. Näin se vaan menee. Se ei pysy tasaisesti sillä, että se on tasaisesti halpa, vaan se yhtäkkiä voi pompsahtaa sinne huipulle. Ja sitten se on huipun kallis, se on niin kallis, että lähtee suihkua ylöspäin tai sitten se menee alaspäin, kuin lehmän häntä. Niin se ei koskaan tiedä yhtään. Ja mitä siihen sähkön siirtomaksuun tulee, että sekin voi olla semmoinen, että ei hyvää päivää. Ei varmaan perse kestä sellaisia hintoja. Mutta en ota siihen kantaa sen enempää. Joku ratkaisu tähän sähköhommaan pitää keksiä. Mut joo, ei mitään, meikäläisillä on kaikki ihan 5/5. Sellaista. Vai pitäisikö mun alkaa sitten ääntä tallettaa sillä yhdellä, missä se oli se yksi kameratalle, niin se kyllä ääntä tallentaa, mutta sen kyllä saa sitten tonne. Sen kyllä, missähän se nyt menee? Mä en nyt tiedä, missä se nyt menee, niin mä en voi näyttää sitä teille. Mä en pysty nyt näyttää sitä teille, kun mä en tiedä, missä se ryökälö nyt menee tässä yhtäkkiä. Tossahan se, nyt se löytyy, ei mitään hätää, löytyy se nopeasti. Niin tämä recorder, ei tää on recorder, kun tämä Zoom, missä on vielä YouTuben merkkikin. You download in the YouTube. Niin tämä tallentaa ääntä, niin tätä mä voin sitten käyttää äänen tallentamiseen, mutta mä tarttisin tähän muistikortinkin sitten, että tällä mä voisin ääntä tallettaa tällä sitten, ottaa ne äänet, kun tässä on tää dynamiikki, ei kun tässä on stereomikkiko vai mikä, niin ottaakohan tää kuinka hyvin ton äänen, niin pitää alkaa testaan, että kahdella patterilla se toimii, mutta tätä pitää koittaa sitten niin kun äänen tallentamiseen. Niin tätä mä tarkoitin, tämmösen saneluvehkeen mä tarttisin, missä on tää USB-johto näin. Että sen saa suoraan tietokoneelle, niin kuin se olympuksen, mikä se pieni, mikä meikäläisellä on, niin se ei tallenna ääntä ollenkaan tonne tietokoneelle, niitä ääniä ei, se mitä sinne on puhuttu siihen laitteeseen, niin niitä ei saa sieltä, kun sillain, että mä pistän kameran pyörimään päälle ton
pistän jonkun kameran pyörimään päälle ja laitan sen äänivehkeen siihen viereen ja sitten kaappaan ne äänet sieltä. Sillain mä saan ne sieltä. Mutta mä en saa niitä tälläin, että mä laitan tällaisen johdon kiinni tietokoneeseen ja sitten otan ne äänet sieltä, niin ei onnistu. Ei onnistu, mutta tällä onnistuu. Tätä voisi yrittää koittaa tätä, jos tää ottaisi ne puheet sitten. Tai ne tietyt äänet. Sellaista. Mut joo. Mitäs tässä muuta? Ei tässä oikeastaan mitään sen kummempaa. Kuvanlaatu tässä on kuvanlaatu aika perunamainen kuvanlaatu on tässä nykyään, kun se nykyinen kriteeri pitää olla sitä, että ei kuvata enää perunalaatua, vaan se pitää olla kuvanlaatu melkein jo 4K. Hyvä, ettei 8K-videoa kuvata jo nykyään. Tätä päivää. Että semmoista se on, kun mennään kehityksessä eteenpäin niin, että lähtee, niin sen takia se kuvanlaatu pitää olla tarkka. Kristallin kirkas kuvanlaatu, että pikkusenkin kun se kuvanlaatu pikselisöityy kuvanlaatu, niin siitä ruvetaan nariseen ja napiseen niin perkeleesti, että kun muurahaispesässä kuhisee, kun siitä napistaan ja kuhistaan ja väännetään niin pirusti siitä, että miksi kuvanlaatu on pikselisöitynyt, miksi on perunaa, miksi kuvanlaatu on pikseliä ja perunaa, niin mä en vaan tiedä mikä siinä nykyään on, että miksi sen kuvanlaatun kriteeri pitää olla niin saakotin korkealla, miksi se riitä, että se on perunaa, kuvanlaatu on perunaa tai pikseliä, miksi se ei riitä, että jos ääni tulee mukavasti, niin miksi se kuvanlaatu pitää olla kristallin kirkas, niin että okei, silmiä häikäisee, kun sitä kuvaa kattoo. Ja kaikki yksityiskohdat ja kaikki yksityiskohdat pitää näkyä niin piirun tarkasti, niin miksi se pitää olla se kuvanlaatu nykyään? Miksi nuorten tai aikuisten kuvanlaatuvaatimukset on nyt nykyään niin korkealla? Mä en vaan voi käsittää, miksi noi kuvanlaatuvaatimukset on niin korkealla nykyään. Ne on niin uskomattoman korkealla laatuvaatimukset on niin taivaissa. Ne on niin taivaissa kuin olla ja osaa. Mä en voi käsittää, miksi ne on siellä korkealla tuolla taivaissa ne kuvalaatuvaatimukset. Vaan miksei se riitä se, että se kuva tulee ja siitä saa jonkun verran selvää, vaikka se on pikselisöitynyt tai semmoinen perunakuva, niin miksei se riitä. Vaan miksi se pitää olla siellä ihan tapissa asti se kuvan laatuvaatimukset. Sitä mä en voi käsittää. Mutta ei siitä sen enempää. Tuli pahan tämäkin nyt sanottua. Mutta joo. Mä jatkan ton yhden videon katselumista ja tossa olisi ollut tommonen Dashcanin tommonen äänitallen, niin sitten on näitä hirveitä äänitallentimia, jotka on yli satasia, ei, laitetaan pois. Sinne meni se tallen, niin sit tossa olisi ollut 26€ 3 senttiä olisi äänitallenin, mutta onks tää joku MP3? Ei ku 16 gigan 160 gips digitaalinen äänitalle, niin luentoihin, kokouksiin, USB-lataus, MP3-playeri. En mä nyt mitään MP3-playeria halua, kun mä haluan semmosen, eikö tästä saa mikäs tää on sitten? Eiku tääkin on joku, mikä tää on? Ei tää voi pitää paikkansa. Voice Gregor USB built-in microphone, MP3-player recorder, audio, voi morjes, maksais 10 nytte. Oho, noni, ei tässä mitään sen kummempaa, niin katsotaan. Nyt näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Oikein mukavaa sunnuntaita kaikille. Mites viikonloppu meni? Melkein viikonloppu on ohi. Mites meni toinen viikonloppu? Niin ja sit mun piti sanoa vielä, että nyt on 15. päivä. Ja kuka viettää nimipäreitä? Soilalle oikein mukavaa nimipäivää hänelle sitten.
nimipäivää sitten hänelle. Ei näy tähän videoon, mutta ei se mitään. Niin, ja sitten 16. päivä, niin maanantaina alkaa uusi sarja. Ensi ilta näytös, tai ennakkonäytös alkaa, tai se näytös alkaa, se Last of Us. Se pelistä, mitä ollaan pelattu, niin se alkaa. HBOlla alkaa maanantaina. Mutta kun mä yritin katsoa HBOn, kun kaikki noi, ei kaikki, sanon tähän loppuun nopeasti, ei kaikki, vaan osa suoratoista palvelusta tarjoaa sen 2 kuukauden tai kuukauden kokeilujakson, mutta HBO ei tarjoa ollenkaan mitään ilmaista kokeilujaksoa, että sä haluat kokeilla sitä kanavaa, että onko siellä sellaista tarjottavaa sulle, että sä haluat jatkaa sitä sen käyttöä sen ilmaisen kuukausitarjonnan jälkeen, niin sitä ei tarjota siellä. HBO ei tarjoile sinulle ilmaista kuukausitestailua tai 2 viikon tai 2 jaksoa, tai sanotaan nyt, että viikon tai 2 viikon tai kuukauden jaksoa HBO ei tarjoile, vaan ne sanoo suoraan, että ostatko vuodeksi vai ostatko sen saman tien sillä 8,95 €, että 9 € kuukaudessa saman tien lähtee rahat raksuttaa. Ja sä et saa sitä kokeilujaksoa, että jos sä haluat sen, niin mä en turhaan rupee maksaan yhden sarjan takia. 9 € kuukaudessa yhden sarjan takia mä en rupee sitä ostamaan. Se menee se sarja siellä ja sen olisi hieno nähdä, mutta kun mä en sitä rupee ostamaan sen takia, sitä maksaan siitä 9 € sen takia, että mä näkisin yhden sarjan sieltä, yhden sarjan, jota mua kiinnostaa, eli pelkästään se Last of Us. Se on ainoa, mikä mua kiinnostaa, mutta kun sitä ilmaista kokeilujaksoa ei saa, niin sen takia mä en sitä rupee nyt hommaan itselleni sitä kanavapakettia HBOta. Silloin kun mä otin ton C-moorin ja mä vaihdoin kännykkäliittymän 5G-liittymäksi, niin mä sain C-moorin koko vuodeksi. Voin katsella koko vuoden samalla siinä paketissa. Kun mä otan liittymän, vaihdoin 5G:n, niin mä sain siihen rinnalle C-moorin vuodeksi käyttöön. Koko vuodeksi käyttöön. Ai että, miten se kiinnostaa, niin kuin tommonen herkku kiinnostaa, kun tommosia porkkanoita annetaan. Mut sit jos tommonen HBO ei tarjoa mitään porkkanaa, niin kuka nyt lähtee heti painattamaan kuukaudessa 9 € heti kuukaudessa, kun se ei saa mitään porkkanaa siinä, että tule kokeilemaan meidän palveluitanne 2 viikkoa tai viikon kokeilujaksolla, että tykkäätkö kanavasta. Ei, ne ei tarjoile sitä, vaan ne sanoo, että joo, että jos sä haluat katsella näitä meidän palveluita, niin sinun pitää heti maksaa niin, että ranteita pakottaa. Ei se ole mitään markkinointia se, että saman tien joudutaan maksaa niin, että ranteita pakottaa, vaan se pitää olla semmoinen porkkana, että tule tänne, meillä on tämmöinen kokeilujakso, kiinnostaako sinua katsella tämä meidän kokeilujakso. Jos sua kiinnostaa, niin sen jälkeen voit jatkaa sitä meidän palvelun käyttöä. Tai et jos ei kiinnostanutkaan, niin ei tarvii jatkaa palvelun käyttöä, vaan eikä tarvitsisi heti maksaa sitä 1 kuukauden sitä jaksoa. Ja sit jos ei sua kiinnostakaan, siinä sanotaan, että sua ei kiinnosta viikon, että sua ei kiinnosta viikon jälkeen enää sitä käyttää sitä palvelua. Niin, ja sä olet maksanut kuukauden siitä, niin mitä sä teet sillä sen takia, kun sä et halua enää käyttää sitä. Ja rahoja ei saa takaisin. Näin se on. Vaan jos kun sulla on ilmainen kokeilu, niin se ei haittaa, kun se on ilmainen kokeilu, niin siinä ei tule sitä pettymystä, että jos se onkin huono palvelu, eikä se ollutkaan sinulle tarjottavaa, niin sun ei tarvitse pettyä sitä ja sulla ei mene rahat siihen sitä. Sanotaan nyt 9 € siihen, että sä niin kun maksat jo sen 1 kuukauden siitä, niin sun ei tarvitse pettyä siitä, että rahat meni, kun tää ei ollutkaan niin hyvä, vaan se olisi niin hyvä. Mutta kun ei ne tarjoile semmoista ilmaista kokeilujaksoa, ei edes 2 viikkoa tai viikkoakaan, niin sen takia mä en lähde siihen nytte. Mut joo, ei siinä sen kummempaa semmoista. Olisi nyt ollut edes viikon tai 2 viikon tämmönen kokeilujaksotarjous siellä, mutta kun ei ole, niin ei ole ja ei sille voi mitään. Ne, jotka kattelee Last of the Us, niin oikein mukavaa katseluhetkiä niille, jotka sitä katselee, mutta meikäläinen ei taida nyt katsella, vaikka kiinnostaa oikein kunnolla kiinnostaa. Niin kuin. Mutta kun maksaa, niin mä en rupea nyt maksaan yhden sarjan takia, en rupea maksaan. Mutta ei sitä sen enempää. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin oikein mukavaa viikonloppua. Sunnuntaita kaikille.
jaksossa näkee.